Muistatko yhä sen vapauden tunteen, mikä sinulla oli nuorena? Kun saatoit kulkea minne halusit, milloin halusit? Nyt voit huristella kauppaan, kaupungille, kavereille, minne vain, ihan milloin haluat, kesät, talvet ja vaikka ilman ajokorttia. Kyllä! Sähköskootterimme ovat niin turvallisia, että et tarvitse edes ajokorttia. Saat ajaa niillä ihan missä vain, vaikka kävelytiellä tai keskellä vilkasta toria. Kolmen pyörän ansiosta skootterimme pysyvät tukevasti pystyssä esimerkiksi soratiellä, nurmikolla, asfaltilla ja mukulakivityksellä. Ja siksi niitä on helppo ohjata. Kuten näet, uusi Leijona 1300 Plus sähköskootteri ei ole mikään invamopo, vaan tyylikäs näky kadulla. Asiakkaidemme toiveesta olemme satsanneet ulkonäköön ja designiin erityisen paljon, jotta voit liikkua tyylillä. Inspiraatiota muotoiluun on haettu Italiasta, mutta käytännöllisyys perustuu Suomen vaativiin keleihin. Saat pysäytettyä Leijonan erittäin nopeasti täydestäkin vauhdista. Tässä uudessa mallissa on automaattinen turvajarru sekä automaattinen käsijarru, kuten premium-luokan henkilöautoissa. Tehokas moottori vie ylös mäestä kuin mäestä. Leijona on suunniteltu Suomessa ja siinä on suomalainen CE-merkintä. Loppukokoonpano tehdään myös täällä. Siksi Leijona sopii Suomen oloihin täydellisesti. Loska, lumi, jää, sade, routa, kura, mäet, olemme ottaneet kaiken huomioon, jotta voit kulkea vapaasti, huolettomasti ja turvallisesti sekä suojassa roiskeilta. Luonto kiittää luonnonystävää, kun kuljet sähköllä. Mikä parasta, käyttö on halpaa. Ajat yli 100 kilometriä yhdellä latauksella. Latauskulut ovat tyypillisesti vain noin 5 € kuussa. Vertaa tätä esimerkiksi autoon, joka syö sinulta helposti monta sataa kuussa. Leijonan lataaminen tapahtuu helposti kotona, rivitalon, omakotitalon tai vaikka kerrostalon pihalla normaalista sähköpistokkeesta. Yli 2000 tyytyväistä asiakasta eri puolilta Suomea ovat parhaita puolesta puhujamme. Olemme niin varmoja, että olet tyytyväinen tuotteeseemme, että takaamme sen. Sinulla on käytössäsi 2 vuoden täysi takuu ilman kilometrirajoitusta. Entäs huolto? Huoltoverkostossamme on yli 500 pistettä ympäri Suomea Helsingistä Ivaloon. Soita myyntipalveluumme heti ja kysy lisää, jotta et jää ilman. Varastossa on vain rajattu määrä. Nopea toimitus koko maahan niin kauan kuin menopelejä riittää. Myös osamaksulla. Leijona toimitetaan kotiisi ilman käsirahaa. Ja maksamisen voit aloittaa myöhemmin vasta ensimmäisestä erästä. Tällainen on käytännöllinen ja huipputurvallinen Scant Leijona, jolla voit liikkua vapaasti tyylillä.